Strategian jalkauttaminen on paljon haastavampaa kuin sen luominen, vaikka sekin on vaativa tehtävä. Kysymys kuuluu, voisiko gäppiä strategian ja henkilöstön konkretian välillä pienentää? Monen mielestä strategia on kevyttä yläpilveä, jolle ei omalle työllä ole merkitystä. Mutta oikeasti strategia on vain suunnitelma, miten edetään tulevaan, jotta asiakkaat ostaa meiltä eikä kilpailijalta. Voisimmeko ajatella strategiaa palkanmaksukyvyn turvaajana? Alkaisiko kiinnostaa? Koko porukan osallistuminen strategiatyöhön alkaa olla rutiinia. Silloin ei vain jalkauteta, vaan otetaan kaikkien aivot mukaan. Porukka ymmärtää miksi ja miten. Asiakasnäkökulma strategiaan on vielä varsin vähän käytetty lähestymistapa. Mitä mieltä olet, voisimmeko luoda kokonaan uuden ajattelutavan strategialle ja kilpailuedulle?